Morjesta, on Harri Säynövirta, joensuulainen video- ja valokuvaaja. Ja joku aika sitten tuli mieleen, että olisi siisti lähteä toteuttaa tämmöistä eri kuvauksen aloja koskettavaa videosarjaa, jotka kiinnostaa itseäni tai sitten on jollain lailla kytköksessä tähän minun omaan duuniin, mitä minä teen. Ensimmäinen jakso tuleekin koskettamaan märkälevykuvausta, jota Marko Saarman täällä Joensuussa toteuttaa. Veikkaan, että on ainut tyyppi, joka kuvaa Joensuussa märkälevykuvausta ja muutenkin on aika harvinainen kuvauksen ala kyseessä. Olen vaan nähnyt jotain somepätkiä Markolta ja en sen enempää tiedä, mitä siinä tapahtuu, muuta kuin että vanhemmalla laitteistolla siinä duunia tehdään. Viime kesänä, kun Marko näki Pitkijärven Antti ottamat kuvat minusta, kun me leikkasin mun parran pois. Ja sitten kysyikin minua, että otettaisiko joskus minusta kuvat hänen portfolioon, ja totta kai suostuin. Ja tänään on itse asiassa tarkoitus lähteä nyt sitten just ottaa niitä kuvia. Ja samalla haastattelen Markoa siinä ja kyselen vähän, että mikä homma. Ja kuten kuvasta nyt näkyy, niin ei, tällä hetkellä ei ole viiksiluki yllä, että pitää tästä parrasta päästä nyt eroon, niin lähdetään se työstä nyt pois alta. No nyt. Jes, tämmönen tästä tuli. Vielä en vahaa viitin laittaa naamaa, että kunhan ruvetaan kuvaamaan sitten Markon studiolla. Siinä vaiheessa vasta pistän naaman kuosiin, että siirrytään sinne Markon studiolle tästä seuraavaksi ja jatketaan siihen hammiin. Mun nimi on Marko Saalman ja on joensuulainen filmi- ja märkälevykuvaaja. Oikeastaan siinä on ne mun tekniikat. Mun historia valokuvauksessa on sellainen, että kiinnostuin siitä joskus 90-luvun loppupuolella, 2000-luvun alussa, jolloin tuli kuvattua paljon filmiä. Ei mitään oikeaa sellaista prokkista, mutta sanotaanko sen ajan, kun olin reilu parikymppinen, niin sen ajan meininki ja kaveriporukassa tuli sitten taltioitua filmille aika paljon ja kiinnostuin kovasti sitten niin kuin varsinkin siitä niin kuin prosessista, mikä liittyi siihen, eli kuvasin tosi paljon mustavalkofilmiä. Semmoinen halu niin kuin ymmärtää koko se prosessi siitä niin kuin hommasta, mikä kiehtoo minua niin kuin tässä valokuvauksessa. Mustavalkofilmin kanssa se onnistui aika hyvin. Mut sitten päästiin sitten jonnekin 2000-luvun tähän digimurrokseen, jolloin sitten kamerat tuli, digikamerat tuli ja niin sitten päädyin sitten lopulta erinäisten vaiheiden kautta niin siirtymään digijärjestelmäkameraan. Se oli ehkä elämäni niin kuin valokuvauksen kannalta niin isoin virhe, että se tappoi mun harrastuksen. Niin kuin, hyvässä vauhdissa olen harrastuksen noin vuodessa ja sen jälkeen kameraan en koskenut varmaan 7 vuotta. Nyt sitten taas lähimpänä niin joskus kuutisen vuotta sittenköhän se oli, että kaivoin silloin naftaliinista niin filmikamerat ja rupesin pohtimaan asiaa uudestaan. Ja se filmikameroissa siinä tässä niin kuin tämän valokuvauksen kun uudelleen aloittamisen kanssa niin aika nopeasti päädyin niin kuin ison formaatin kameroihin, eli 4x5 kuvaformaattiin ja tykkäsin siitä, että se kuvaaminen on niin kuin äärimmäisen hidasta ja mulla on täys kontrolli siihen prosessiin. Mut sitten niin en muista, missä sitten ensimmäisen kerran törmäsin ja milloin märkälevykuvaukseen, mutta olin siinä vaiheessa jo aika myyty ja sitten päädyin siihen, että tiesin jo siinä vaiheessa, että jossain vaiheessa mun on pakko kokeilla 1,5 vuotta sitten silloin teoriassa tätä asiaa opiskelin ja sitten siinä vaiheessa keräsin niin rohkeuteni ja tilasin kemiat ja sainkin sitten niin helsinkiläisen Raimo Dahlin itse asiassa mentoriksi märkälevykuvaukseen. Ja Raimo toimitti mulle kemiat ja sitten se on ollut sen jälkeen aikamoista menoa. Kamerakoot kasvaa koko ajan ja ymmärrys koko tätä prosessia märkälevyhommaa vastaan kasvaa koko ajan. Ja samalla myös ymmärrys siitä, että ei tiedä mitään niin kuin oikeastaan vielä. Että se on kerran jo luulin ymmärtäväni aika hyvin, mutta se todellisuus iski päin naamaa aika nopeasti. Ja sieltä on sitten aina noustu. Ja tämä on semmoista jatkuvaa niin kuin opiskelua ja tykkään siitä. Sellaista. Yes. Eli tänäänhän meillä on ideana niin ottaa susta märkälevykuva. Ja se tullaan tekemään tällaisella upealla vanhalla Espanjasta hankitulla 18x24 kameralla. Tämä on tehty 1900-luvun alussa ja
tässä toimii tämmöinen Xenarin objektiivi, joka on kanssa 1900-luvun alkupuolelta. Ja kameranörteille se on niin kuin f4.5 ja jotain 250 millinenköhän tämä oli. E30 senttinen, 300 millinen. Ei muista enää näitä kaikkia ulkoa. Mutta tosiaankin, niin täällä me otetaan märkälevykuva. Märkälevytekniikka itsessään on mielenkiintoinen ja siinähän kuva valotetaan siis lasi- tai metallilevylle. Se on keksitty vuonna 1851 ja nykypäivänä on semmoinen trendi menossa, että jengi kuvaa aika paljon märkälevyllä. Suomessa ehkä parikymmentä, mutta sitten Jenkeissä on niin kuin tosi iso niin sanottu revival movementti menossa, että siellä niin kuin jengi kuvaa ihan oikeasti ja paljon ja työkseenkin. Ja tämä on siis iso formaatin kamera ja sillä saadaan se maksimissaan niin tehtyä tämän kokoisia valokuvia aikaiseksi. Eli märkälevytekniikassa niin valokuvan koko on suoraan verrannollinen kameran kokoon. Ja sen takia, koska isompi on aina kivempi, niin voidaan sitten vilkaista nopeasti studion uusin tulokas, jota ei ole vielä käytetty kertaakaan, mutta tämä on tulossa mulla käyttöön. Tämä on Andrei Donsevin tekemä noin vuosi sitten valmistama kamera, jonka sitten ostin tässä vajaa kuukausi sitten. Ja tämän maksimikoko on sitten tollainen 17x17 tuumaa, mikä se kuvan koko on ihan maksimissaan. Ja eli se on siis 17 tuumaa pyöreästi 43 senttiä. Mutta tästä sitten myöhemmin niin varmasti huutelen internetissä ja muualla enemmän, kunhan tästä pääsen tällä tekemään. Mutta mennään nyt tällä kertaa tuolla pienellä kameralla. Märkälevytekniikka itsessään on sellaista hirveän valokuvaustekniikkana hidas. Meidän pitää keskittyä paljon siinä tekemiseen ja sitten se ei ole myöskään kovin herkkä. Eli jos ajatellaan nykypäivän kamerat on varmasti iso kymmeniä tuhansia tai yleensä iso sata tai mitä tahansa, niin me nyt puhutaan iso yksiluokasta. Eli meillä tarvii olla valoteho paljon. Siis siitä me päästäänkin sitten näihin mun lamppuihin ja tällä hetkellä tähän on liitetty semmoinen 5000 wattisekuntia yhteensä valo. Päävalona meillä on tämmöinen 4000 wattisekunttinen Elinkromen 70-80-luvun valopää. Siitä tulee semmoinen miellyttävä lämpöaalto, kun sillä ampuu kohti. Ja on ihan normaalia, että näkyy pelkkää valkoista sekunnin verran. Sitten meillä on erikseen hiusvalo tai joku taustavalo tuolla noin, mutta se ei ole edes päällä tällä hetkellä. Ja tosiaankin sitten voimalähteet löytyy lattialta ja tämä nyt ei ole ihan mikään tämmöinen mobiilein ratkaisu. Mutta ennen kuin me päästään oikeasti ottaa kuvia, niin meidän pitää valmistella vähän kemioita ja voitaisiin siirtyä tuonne takahuoneeseen. Ei mitään. Me on tottunut siihen. Eli seuraavaksi me tehdään sitten valmiiksi meille kehite. Kehite ja siihen me tarvitaan muutama kemioita täältä. Eli märkälevykuvauksessa kemioiden kanssa saa niinku pyöriin varsin paljon ja periaatteessa niinku tämmöiset niinku rutiinit, mitä joudut tekemään joka kerta, kun aloitat kuvaussession, on, että teet uuden kehitteen ja filtteroit hopeanitraatin. Ja tää on vähän sellaista, paljon on semmoista tekemistä, mikä ei niinku näy sitten niinku asiakkaalle esimerkiksi millään tavalla, että se on hyvin piilossa siellä taustalla. Mutta mä oon jotenkin kieroutunut siinä, että mä tykkään hirveästi tästä prosesseista ja kaikesta tällaisesta ylimääräisestä säätämisestä. Ja toihan on toi märkälevykehite on
ambrotypeillä, eli siis tällaisilla positiivikuvilla, niin on hyvin yksinkertainen, että siinä tulee vaan käytännössä rautasulfaattia ja sokeria ja etikkahappoa ja alkoholia ja vettä tietenkin vähän sen. Ja sitten me otetaan sinne rautasulfaatti sekaan. Sitten me mittaan sinne alkoholia. Sitten me laitetaan vielä etikkahappoa sinne. Tää sit haisee aika pahalle. Noin. Sitten mitään tää huuhtele, koska tää... Saatat sinäkin haistaa se tällä hetkellä. Jos tiedät, niin miltä etikka haisee ja sitten lyöt siihen niin kuin, että se talousetikka kotona on 10% ja täällä on 99%, niin siinä on aika iso ero. Siinä se alkaa valmistua. Sitten me otetaan täältä sokeria. Ihan kuule perinteistä taloussokeria. Noin, ja sitten me odotellaan vaan, että se niin liukenee siihen, niin sitten se kehite on valmis. Odotellessa me siirrytään sitten hopeanitraatin kimppuun. Elikkä märkälevyssä se itse levy kuvatessa upotetaan hopeanitraatti, joka tekee siitä niin tuota valoherken. Ensiksi se tietenkin käsitellään semmoisella kollodion liuvuksella, mutta se hopeanitraatti on se pihvi. Ja se hopeanitraatti laitetaan tämmöiseen niin kuin akrylitankkiin. Se dipataan se levy tänne näin ja sit kun se on siellä 1,5-5 minuuttia, niin sit se on valoherkkä ja sen jälkeen se ladataan kasettiin ja voidaan ottaa kuva. Mutta sinne pitää saada hopeanitraatti ensiksi sisälle, niin otan sen täältä. Noin, siinä on meidän hopeanitraatti ja sit me etin ton suojalasit. Elikkä hopeanitraatti on ehkä yksi myrkyllisimmistä kemioista, mitä me käytetään. Se tahrii kaiken. Ja ennen kaikkea, jos sitä joutuu silmään, niin se tekee sut sokeaksi. Sitä ei pysty parantamaan. Sen takia suojalasit lasien päälle. Tuplalla suojat. Eli sitten ne laitetaan tonne sisään tätä. On. Tämä on uudelleen käytettävä, ja niin mutta tästä pitää huoli. Eli sekin, että se käytännössä jokaisen niin kuvauskerran jälkeen, siis kuvaussession jälkeen tai joskus jopa keskenkin, niin tätä joudutaan filtteröimään, eli puhdistamaan. Sinne kertyy jatkuvasti niin kuin roskaa, pölyä, kaikkea muuta. Ja jos siellä on hirveästi pölyä, niin ne näkyy semmoisena valkoisena viivoina sitten kuvassa. Ja sitten toisekseen sitä pitää niinku tarkistella sen pH:ta ja ominaistasapainoa ja kaikkea muuta, niinku, että se kestää hyvänä. Ja sitten pitää lisätä välillä lisää hopeanitraatteja. Sitten me viedään tämä pimiöön varovasti. Sillä välin kun tuo kehite tuossa valmistuu, niin valmistellaan pimiö. Laitan tästä ton valon kiinni ja täällä meillä on sitten se kollodion aine, mikä laitetaan sen levyn päälle. Tässä on itsessään niin nitroselluloosaa, alkoholia, eetteriä, kadmiumbromidia ja kaliumjodidia. Ja nyt ne suolat, kaksi suolaa mitä siellä oli mukana, niin niiden avulla me muodostetaan emulsio levyn pintaan. Ja nyt kun se laitetaan hopeanitraattiin, niin siitä muodostuu hopeahalideja, jotka on valoherkkiä valolle. Eli näin ollen meillä on sitten niin kuin herkkä pinta, valolle herkkä pinta, mihin voidaan tehdä valokuva. Tänään me kuvataan tosiaankin niillä 18x24 kuvilla. Ja 18x24 koossa ja me käytetään alumiinia. Tää on tämmöstä ehkä 2 mm paksusta alumiinia, jossa on suojakalvo päällä, helppo käyttää suoraan. Tämän päälle laitetaan toi kollodion
upotetaan se tonne ja sitten sen jälkeen niin tota, mennään kuvaamaan. Näitä saa ostettua nykyisin. No Suomesta ei niinkään helposti, mutta Saksasta esimerkiksi löytyy valmiita oikein koon levyjä. Näissä ei ole mitään niin kuin ihmeellistä. Sitten me voidaan myös käyttää lasia tai vaikka pleksiä tai ihan mitä nyt haluaa keksikään, mutta niin tuota, alumiini on hyvin yksinkertainen ja siitä käytetään termiä tintype. Tai oikeastaan, jos me mennään niin kuin historiasta taaksepäin, niin oikea oppinen tintype on sellainen, että se on tehty pelti tai muulle metallilevylle, jossa on niin, joka on sitten asfaltilla tai asfalttumilla tarpeeksi montaa kertaa päällystetty, että siitä on tullut oikeasti semmoinen musta, ja sitten sitä voi sanoa tintypeksi, että tämä on semmoinen niin kuin alumnitype tai joku tämmöinen, mutta nykypäivänä suuri osa käyttää termiä tintype tästä alumnilevystä. Tästä pimiöstä, tämä on tämmöinen aika pieni meillä, ja tota, suojavalona toimii punavalo, eli se toi itse Collodion, ja, eli siis suomeksi sanottuna märkälevy ei näe esimerkiksi punaista valoa ollenkaan. Jos on punainen paita päällä niin kuin sulla, niin se menee mustaksi. Ja niin me pystytään täällä helposti työskentelemään niin tota sen punavalon alla. Eli täällä me sitten niin tota tehdään se alkuvalmistelu, tehdään sitä valoherkkä. Me ladataan se tämmöiseen epämääräisen näköiseen kasettiin, mikä sopii sinne kameraan. Ja tota, käydään ottamassa valokuva ja tullaan tänne, täällä kehitetään se ja sitten kun se on kehitetty ja se kehitys on pysäytetty, niin me päästään tulemaan sinne ulos ja niin tekemään sille viimeiset vaiheet, jotka sitten näkyy myöhemmin meille. Koska sitten nämä näissä Collodionissa ja muussa, niin nämä on aika kovaa kamaa, eli siellä on etanolia ja eetteriä mukana, jotka on niin kuin liuuttimia ja jotka haehtuu tosi voimakkaasti, myöskin se nitroselluloosa sieltä. Niin tuota, täällä on sitten parannettu ilmanvaihtoa sillä tavalla, että käytetään poistoilmaimureita, että ne siirtäisi mahdollisimman paljon niin tuota, sitä liuutin katkua pois tästä huoneesta. Tälle jos tekee niin tuota, yhden levyn täällä näin, niin pystyy ehkä ilman maskia tekemään, mutta sanotaanko näin, että jos tekee useamman putkeen, niin kannattaa käyttää niin kuin hengityssuojainta, koska muuten on nuppi kipeä seuraavana päivänä. Lähdetään valmistelemaan levyä. Käytetään tuota alumiinilevyä. Näiden ärsyttävin puoli on se, että se suojakalvon pois saaminen on joskus todella tuskaista, kun siihen et saa koskea oikeastaan paljalla kädellä, koska sitten siihen jää herkästi kaikennäköisiä sormenjälkiä ja muuta, niin sitten se on suojakalvon toi poistaminen on vähän sellaista. Näin. Sitten katsotaan, että siinä ei hirveästi ole pölyä. Sitten laitetaan tuosta tuo Collodion siihen. Valutetaan ylimääräiset pois sieltä ja sitten me odotellaan vähän aikaa, että se jähmettyy toi sopivaksi. Jos se dumppaa liian nopeasti tuonne hopeanitraattiin, niin sitten se hajoaa tämä koko levy tai se emulsio siitä. Ja jos se tekee liian hitaasti, laittaa se liian myöhään, niin sitten se herkkyys kärsii aivan huomattavasti. Että se on vähän semmoinen, niin kuin pitää vähän opiskella ja hakea, että se on suoraan riippuvainen niin kuin kaikesta niin tuota lämpötilasta ja muusta, niin joka kerta se on hieman eri. Mä imeytän tosta ja sitten testaan sormella tota laitaa, että se alkaa olla vähän jähmettynyt ja se on sopiva jähmettynyt ja nyt se sitten siirretään tonne hopeanitraattitankkiin. Noin. Ja nyt sitä tulee siellä valoherkkä sitten. Veikkaisin joku 3-4 minuuttia siihen kestää. Ja tässä vaiheessa me siirrytään sitten tonne
malli, eli sun kanssa, niin tuota tonne kamera eteen. Yes. Hyvä. Istu pappa siihen paikalleen ja suunnilleen katso tuota kameraa. Valo on tiukka, kuten huomaat. Ja tota, se on aika kohti sinua. Me vähän käännän sitä. Meillä on tässä ihan hyvin toi muutama minuutti aikaa, niin hieroo tätä valaistustakin. Pikkusen käännän sitä. Itse tykkään käyttää tätä beauty dissiä hyvin paljon, että se on niinku sopii tämmöisille raavaille miehille oikein sopivasti. Mutta niin tuota, nythän me ollaan tekemässä siis ylävartalo-potrettia tai oikein semmoista klassista helppoa potrettia, niin tuota aikaa täältä tarkentelen ja sitten ohjaan mahdollisesti sun silmiä ja muuta. Tässä meillä on siis linssinä oli niin 300 millinen Xenari, joka on valovoimaltaan f4.5 ja syväterävyys ei ole ihan hirveästi sun silmäluomia enempää, että niin sit siinä vaiheessa, kun me otetaan se kuva, niin me neuvon sinua ja kerron sulle tarkkaan, että milloin me teen tarkennuksen. Ja sen jälkeen olisi tarkoitus, että liiku enää. Et niin kuin heija eteenpäin. Mutta muistat myös sen, että niin muistat hengittää. Koska kukaan ei pysty sitä niin kuin aikaa olemaan hengittämättä, että mikä tässä koko hommassa menee. Ja vähän voitaisiin oikeastaan sitä sun rusettia ennen katsoa, että se on suorassa. Laitan ton kiinni. Katsotaas vähän. Onko tukkalle? En tiedä, kun katselen, lasken just sun silmäripsiä tällä hetkellä. Kato vaan kameran suoraan ja yritän olla paikallaan vähän, niin saan ton skarpin kohilleen. Eli me pyrin tarkentaa tohon niin kun silmään perinteisesti. Ja tukka näyttää hyvältä. Ei ole mitään siinä valittamista. Rusettiviikset on hyvin. Sulla tulee toiselta puolelta hiukset tähän eteen, niin, eli sun vasemmalta puolelta hiukset tulee eteen. Anna niiden tulla, niin laitat sen oikealtakin puolelta valuu tähän niin kuin eteen. Just sille. Hyvä, niin tulee tasapainoisempi tuosta kuvasta. Jes, hyvä. Skarppi on suunnilleen kohdalla, mutta se joudutaan tarkistamaan vielä. Joo. Ja kuten me silloin aikaisemminkin puhuttiin, tässä on tämä valo on kirkas. Älä ihmettele sitä, että se on niin kuin näet valkoista vähän aikaa sen kuvan ottamisen jälkeen. Älä ihmettele sitä lämpöaaltoa. Sitten me vilkaisen nopeasti, että miltä se näyttää toi hiusvalo tuolta. Tai toi takavalo, että se antaako se minkälaisen valon sinne. Taustavalo mulla on silleen, että se nyt ei ole ihan perinteinen hiusvalo, vaan se niin kuin valaisee tuota taustaa myöskin. Että se on niin kuin se mulla se niin kuin juttu. Sitten takaisin tulee tuo kiivalo päälle aikaiseen. Näin. Hyvä. Katse vähän nosta leukaa ylöspäin ihan vähän, just silleen. Joo, hyvä. Ja suunnilleen jos katseella katot, niin kuin, et kato ihan suoraan, vaan vähän tonne niin kuin linssi yläkulmaan. Okay. Älä kato ihan keskelle. Just tuohon tötterän yläkulmaan vai tuohon sisälle? Se voit katsoa jonnekin niin kuin tänne, joo, tänne lampun ja sen linssin välimaastoon tänne näin, niin saadaan sun silmiä auki vähän enemmän. Joo, ja laskepa leukaa ihan vähän. Apaat siinä suunnille. Mutta saa vähän laske silmiä alaspäin. Laitapa ihan keskelle linssi. Katot ihan keskelle linssi. Mm. Ja sit katot yli ja ali. Jes, otas minäpä vähän säädän. Jes, on vaan siinä rauhassa, niin me meidän katsoa sen hopeanitraattilevyn ja tuun kasetin kanssa, tai sitten kestää vielä vähän aikaa ennen kuin se on valmis. Mut, rentoudu. Meillä on levy valmiina. Ja nyt tehdään silleen, että
katon vielä kerran ton kuvan. Se näyttää hyvältä. Mä teen nyt tässä nytten seuraavaksi tarkennuksen. Ja pyrit olemaan sen jälkeen, kun on sanonut, että on tarkentanut sen, niin yritä olla liikkumatta. Hengitä normaalisti, se tavan huojuminen on ihan fine, mutta älä niin kuin liiku senttejä, äläkä niin kuin ollenkaan muuten. Jes, sitten oot vaan paikallasi. Hyvä, se on tarkennettu. Lataan kasetin. Mä en enää tässä vaiheessa näe ollenkaan sinua niin kuin tämän kameran takaa, koska tuosta on tuo tähyyslasi otettu pois. Eli mulla on kasetti siinä tiellä. Sitten poistan tästä kasetista semmoisen suojalevyn, jota sanotaan dark slideiksi. Noin. Sitten me kuvataan. Noin. Jes, mutta se oli siinä. Nyt lähdetään tuonne Pimiaan kehittämään. Yes. Varo kynnystä. Ovikin. Joo. Ja vetäisi se sitten lopasi. Noin, se on ihan hyvä. Jes, eli sitten se levy on meillä täällä. Tässä se... Aha, tuohon on tullut näköjään joku viiva. Eli tuossa on pieni virhe. Se on itse asiassa osunut. Toi. No, sille ei maha nyt mitään. Kehitetään kumminkin, eikä otetaan se äsken tehty kehite. Laitetaan sitä shottilasiin. Ja nyt me ruvetaan sitten kehittää tätä visuaalisesti. Eli me katsotaan, miltä se näyttää. Sitten pitäisi ensiksi tulla niin noin vaaleat highlightit esiin, pikkuhiljaa rupeaa puskemaan, noin. Sitten rupeaa tulee midtonit ja sitten rupeaa tulee noin varjot. Noin ja sitten me stopataan se. Ja sitten me lähdetään pois pimiöstä. Tässä vaiheessa levy näyttää tältä. Pestään sitten ylimääräiset kemiat pois tuosta pinnasta, eli ylimääräiset kehitteet. Eli toi tuli todennäköisesti, yritin laittaa dark slidea väärinpäin tonne siihen kasettiin, niin se pyyhkäsi toi siihen tuollaiset skraidut. Eli siitä kohdassa se emulsio on rikki ja ne jää lopulliseen kuvaan, niitä ei saa pois. Tälleen. Ehkä tämmössä demossa tää on ihan vielä ok, mutta asiakastyössä niin tää kuvattais välittömästi uudelleen. Mutta tässä niin kun, nyt meillä on hyvä tilaisuus nähdä se, että onko se valotus ok. Loppupeleissä se näyttää suhteellisesti, se on vähän mennyt ylivalotus, mutta niin voi olla ihan ok rajoissa. Sitten se on pesty ja sitten me siirrytään tähän. Tässä me kiinnitetään tämä, eli me nyt tuodaan se kuva oikeasti esiin. Ja tässä me käytetään niin kaliumsyanidia. Tämä on aika vaarallista kamaa. Mutta toki tämä liuos on aika mieto meillä tässä näin, että tämä on niin kuin, ei ole silleen, että jos roiskahtaa käsille, niin tapahtuu, että henki lähtisi. Noin, nyt se on kiinnitetty. Se on siisti. Noin. Sitten me siirretään se takaisin pesuun. Noin ja syönidin hanskat pois kädestä ja käsien pesulle. Se on vähän monimutkaisempi prosessi kuin että lähdettäisiin digikuvaa räiskisemään. Se on, mutta mieti jos
Jos ajatellaan perinteinen semmoinen tietynlainen kuvauskeissi, niin saatan maksimissa ottaa 3 kuvaa, niin arvaan miten paljon helppo niistä on valita se paras kuva. Mutta nyt se on tosiaankin pesussa tässä näin, niin pestään siitä niin kuin toi syanidin jäämät poikkeen, eli se semmoinen ihan missä 5 minuuttia, mutta semmoinen 15 minuuttia on hyvä antaa pestä. Ja sen jälkeen siihen laitetaan lakkapintaa, jos me halutaan säilyttää tämä kuva. Jos ei haluta, niin sitä heitetään roskiin ja otetaan ulos. Muuta suurempaa probleemaa siinä ei ole kuin, että noi viivat on tossa noin ja sit se on hieman ylivalottunut, että olisi pitänyt himmata pikkusen niin suljinta ehkä. Mieluummin tässä siirretään valoa kauemmaksi, mutta se on hirveän hankala arvioida aina, koska jokaisen ihmisen iho on esimerkiksi erilainen. Että se toiset vaatii enemmän valoa ja toiset vähemmän valoa. Sitten jos on hirveästi esimerkiksi punapigmenttiä, niin se vetää niin kuin herkästi ihmisen niin ihon semmoiseksi niin kuin tosi tummaksi. Joillakin ihmisillä on punapigmenttiä niin paljon, että niitä on tosi hankala valottaa, ellei jopa mahdollista. Jes, istuppa siihen ja sama homma kuin äsken. No silleen just napotat siinä. Hyvä. Tähän uusi tarkennus. Kato vaan suoraan kameraa vähän siihen niin kuin linssin yläkulmaan. Jes, hyvä. Miten tarkennuksen. Lataan tuon kasetin. Sitten kuvataan. Mikään kehittää ton, niin sitten voidaan tuossa katsoa se. Vähän pestään taas tätä. Yes. Sitten kiinnitetään. Katsotaan miltä se näyttää. Toinen levy. Näin. Nyt jos katsotaan, niin valo on parempi tässä. Sellainen. Ja sitten se laitetaan pesuun. Nyt me kuivataan toi levy. Tän voi jättää periaatteessa tämän levyn, niin kuin jos ei ole kiire mihinkään, niin jättää niin kuivamaan semmoisen kuivausräkkiin. Mutta koska tämä on alumiini, niin tämä on helppo tolleen niin kuin tulen päällä niin kuivata. Eli se pitää olla mahdollisimman kuiva siinä vaiheessa, kun se laitetaan se vernissä pintaan. Lasin kanssa jos toimitaan, niin tietenkin pitää sitten olla ihan älyttömän paljon varovaisempi, kun tiedät varmasti, jos lasia lämmittää toiselta puolelta niin, ja toinen puoli on kylmä, niin sille voi käydä huonosti. Yhtään lasia ei ole kyllä vielä hajonnut, että se on ihme homma. Eli sitten lämmitetään vernissaa vielä hetken. Tämä on nyt 40-asteinen, eli se on erittäin tulee arkkaa kamaa. Pitää olla vähän varovainen. Sitten me otetaan tämä levy. Se on vähän jäähtynyt. Nyt me kuumennetaan tämä lisää. Tässä on niinkin tarkka mitta, että sen pitää olla semmoinen, että pystyt just pitää sormen päällä kiinni täältä. Noin. Se alkaa olla vähän kuumaksi meni. Jäähdytetään. Nyt se alkaa olla. Sitten me otetaan tää vernissä. Noin. Lähdetään hitaasti valuttaa sitä. Noin. Imeytetään ylimääräiset pois. Eli tämä koostui tämä vernissa niin käytännössä alkoholista ja kum sandarak,
eli mikähän se on suomeksi, nyt en ole ihan varma, Sandra Kumis taitaa olla suomeksi. Ja se on sellaista, niin kuin mikä sitten kovettuu. Ja nyt se viedään sitten niin tuota kuumentumaan tämän levyn päälle, ja siinä ehkä jo vähän näkyykin sitä kiiltoa, minkä se tulee saamaan. Ja nyt tietenkin, jos tämän nyt laskee liian nopeasti tuon levyn tuohon liekkiin, niin tämä syttyy palaamaan. Onneksi se on niin kuin silleen, että se pystyy puhaltamaan poikkeen, että se on vaan alkoholi, mikä siinä palaa. Että, mutta se ei tee vaan hyvää tuolle itse kuvalle sitten. Ja nyt tätä kuumennetaan niin pitkään, että sitä tulee sopiva kiilto sille. Ja sitten siihen on lisätty myöskin siihen ton juoksevuuden lisäämiseksi niin laventeliöljyä. Eli nyt tämä levy tulee tuoksumaan laventelille aika pitkään. Joka on silleen ihan miellyttävä tuoksu. Kun levy on aika pirun kuuma, niin laitetaan se tuonne. Nyt se on valmis. Tietysti vielä voi demota vähän sitä, niin kuin, miten mistä kulmasta se saisi, niin se, saako se kiilon niin kuin näkyviin siihen? Saatko vähän jos keippaa tänne päin sitä? Joo, tuolle. Ja takaisin päin sitä keippaa. Tälleen näin, eli se jää sitten. Tulee semmoinen kiilto siihen. Noin. Tässä mun pitää vähän miettiä ajatuksia, mitä mulla oli joku hyvä idea äsken päässä. 1800-luvullahan niin kun oli semmoinen tyly meininki, että valokuvaajat jaettiin niin kun kolmeen kastiin niin kun tässä märkälevyhommassa. Sulla oli amprotypistejä, jotka kuvasi lasilevylle noita positiivikuvia. Sitten sulla oli tintypistejä, jotka kuvasi tällaiselle metallilevylle niin valokuvia. Mutta kumpikaan näistä ei ollut oikeasti valokuvaaja. Ainoastaan valokuvaaja oli sellainen, kuka pystyi tekemään negatiivin ja saamaan siitä negatiivista vedoksia. Märkälevy oli ensimmäinen tekniikka niin jos me saatiin tehtyä negatiivi niin kuin valokuvaamalla kestävä negatiivi, josta pystyttiin tekemään vedoksia. Tämä on niin kuin ehkä se aasinsillalla siihen, että kun kysyit, että mikä sun tavoite on, niin se tavoite on siinä, että mä haluan päästä tekemään märkälevy negatiiveista vedoksia. Eikä mitä tahansa vedoksia, vaan semmoisella albumen tekniikalla. Et albumen tekniikka siis, albumen tarkoittaa siis kananmunan valkuaista suomeksi. Ja se tarkoittaa siis sitä, että paperi kyllästetään kananmunan valkuaisella, hopeanitraatilla, ja sitten se niin valotetaan se kyllästetty paperi niin tällaisella märkälevytekniikalla tehdyllä lasilevyllä, joka on negatiivi. Eli näin ollen me pystyn siitä yhdestä samasta kuvasta tekemään vaikka 10 vedosta. Ja en tällä hetkellä en tiedä, tekeekö Suomessa kukaan niitä. Varmasti ehkä joku tekee, mutta ei ole tullut vastaan. Mutta 1800-luvulla, ennen tämän negatiivin varsinaista keksimistä, niin albumeen oli aivan käsittämättömän suosittu tekniikka. Hyvin harva edes tietää siitä, mutta esimerkiksi Euroopan suurimmat albumeen paperitehtaat käytti 30 000 kananmunaa päivässä. 1800-luvulla, kun ne teki tätä paperia. Siellä oli linjastot naisia, nuoria naisia, jotka erotteli käsin kananmunasta valkuaista. Ja niitä meni 30 000 päivässä. Mun mielestä se on tosi kiehtovaa. Ja sitten tulee siis se, mä en ole tehnyt vielä ikinä sellaista, mulla on tarkoitus se toi, mikä nähtiin, niin kuin mikä käytiin tänään läpi, eli se oli tämä tintype-prosessi, eli puhutaan näistä amprotypeistä, positiivikuvista, niin siihen tulee vielä niin kuin pari lisävaihetta siihen koko prosessiin, että siinä tehdään semmoista, niin kuin, se pitää saada niin kuin paljon tummemmaksi se kuva oikeasti, että se pystytään vedostamaan niin kuin tuommoisella vanhalla albumen tekniikalla. Että se on niin kuin, mutta se on jotenkin, kun olen nähnyt niin kuin niitä kuvia, en ole livenä ikinä todennäköisesti nähnyt sellaista kuvaa, mutta olen siis paljon katsonut videoita eri henkilöiltä, jotka tekee albumen vedoksia, niin ne on aivan uskomattoman hienoja. Niistä tulee semmoinen tietty niin kuin ruskea sävytys siihen ja sitten tietenkin niitä voi sävyttää itse vaikka kullalla tai sinisellä tai ihan mitä tahansa. Mutta siinä olisi sellainen niin kuin se, mitä minä tähtään. Ja siihen olen tähdännyt jo vuoden verran, että siihen negatiivin tekemiseen. Ja nyt kun se tehdään niin kuin siis pinnakkaisena,
niin se tarkoittaa myöskin sitä, että se levyn koko on sen vedoksen koko. Ja sen takia mä oon hommannut sitten niin kuin isomman kamerankin, että mä pystyn tekemään isomman vedoksen niin kuin loppuvaiheessa. Tai esimerkiksi ajatellaan vaikka, että asiakas haluaa, että vanhemmistaan valokuvan ja sisaruksia on vaikka 5. Niin se ei välttämättä ole halukas, että se kuvataan 5 kertaa tämä niin kuin pariskunta, vaan ehkä ennemmin haluaisi ostaa niin kuin vaikka sitten tommosen niin kuin vedoksen. Sellaiset suunnitelmat mulla on. Jelikö sulla on muuta? Ei, että minulla. Noniin. Siinä on ihan. Kiitos tästä. Ei mitään, kiitos. Tulit käymään. Kiva oli tavata ja... Oli. Nähdään tämä prosessi ennen kaikkea. Joo. Toivottavasti siitä jäi semmonen niin kuin selkojärkinen kuva, että mitä siinä tapahtuu. Niin, kyllä. Ehkä en osaa niin kuin alusta loppuun tätä itse nyt selittää auki, mutta kuitenkin on joku käsitys.